jätää sille kuuluu tonne noin. Kuuluu iloisille kätsyille. Se on semmoista, kun on poikamies, niin sitten ei saa sitä naisen ihanaa syliä, ei saa hyväillä, niin se on kyllä semmoista, että pimppaa tekis mieli nyt kyllä. Nyt on ne kyllä näin, että pimppaa tekis mieli. Aika rehellinen. Tai vähintään siis sitä flashlightia. Mutta kun ei ole rahaa eikä ole muutenkaan mitään ihmeempää, niin flashlight maksaa 7-80 ja mitä? Niin jos siellä joku nainen on, jos siellä joku nainen on kuulolla, niin täällä olisi tämmönen poikamies. Täällä Ranttilassa ehkä niin Silloin sama tuoli kuin mulla. Missä mullakin? Tavat, tunnette ja näette miltä mä näytän, niin tavataan ja tutustutaan. Jos se soi tällä videolla, niin mä rupeen ikuiseen selivahtiin. Ja vitut. Ei kyllä tää on niin paskasta persestä tämä on mun elämä, että ei voi muuta sanoa kuin, että voi vittu. Ei oo todellinen. Ei oo todellinen. Ja vitut. Ja vitut.